Oli viikko ennen joulua. Jesse videoita teki, mutta ei keksinyt alkua. Mikä tässä nyt mättää? Sanoi Jesse. Samalla kun jo 4. päivää putkeen, hän suihkua välttää. No hei, en mä edes haise niin pahalle. Ja niin Jesse pyörtyi, todistaakseen, että hän todellakin löyhkää paskalle. Ja kun introa hän ei keksinyt, niin tekemään tätä, pomo minut on pistänyt. Hyi helvetti, mä haistan se tänne asti. Voiko joku tarkistaa, ettei se kupsahtanut toho? Ainakin haisee siltä. Pienenä parasta joulussa oli aina lahjat. Varsinkin se pitkän odotuksen jälkeen oli vaan niin satisfying repiä se auki ja nähdä, että sä sait sen mitä toivoitkin. Ja se oli vähän hassu juttu, että joka joulu tuli myös aina alkkareita. Ja mä uskon, että tää oli kaikilla, että pienenä ei paljon välittänyt muista kuin leluista, mut nyt on aina iloinen, kun tulee vaikka sukkia. Jes! Nyt mulla on taas sukkia, missä ei ole reikiä. No täytyyhän sukissa olla reikä, ku miten muuten sä saat sun jalkas sinne? Oli virhe ostaa sulle se vitsikirja. Nykyään vähän vanhempana, mä enemmän odotan joulussa sitä joulufiilistä. Tiedätkö se, että sä tiedät, että nyt on yksi vuosi taas selvitty ja on loma ja nyt voi ottaa taas hetken iisisti. Ja kas jouluruokaa, sitä ei voi unohtaa. Se on tällä hetkellä mun suosikkiasia joulussa. Mut mä aina muistan kaikki parhaat lahjat, mitä on saanut. Ja ehkä jollain teistä on ollut samoja lahjoja joskus. Joten ajattelin vaan listaa parhaat joululahjat, mitä voi saada. Ainakin mun mielestä. Ja nää ei sille oo missään erityisessä järjestyksessä, et ei oo missään parhaammasta alaspäin tai päinvastoin. Ne on silleen sekasin. Numero 1. Legot. Lapsena joka joulu mä pyysin legoja. Ja se oli paras tunne, kun illalla oli ruoka syöty ja lahjat avottu, niin pysty vaan rauhassa rakentaa uutta Lego Star Wars-settiä. Numero 2. Mikä tahansa vaate. Koska nykyään mä oon huomannut, että ne on yllättävän kalliita. Ja kans jos oli paita, jonka oot halunnut pitkään aikaa, niin nyt sä sait sen. Numero 3. Mä muistan, kun jouluna 2016 mä sain Overwatchin. Ja mä odotin sitä koko vuoden, koska se pelitraileri tuli just pari päivää mun synttäreiden jälkeen. Ja mä tiesin, että mun täytyy odottaa joulun asti, että saisin sen. En oo varmaan koskaan odottanut joulun niin paljon. Ja pakko sanoa, se peli ei kyllä tuottanut pettymystä, koska oli 2016. Eikä tää Battle Pass, Pay to Win, rikkinäinen Overwatch 2, paska kasa, mikä se nykyään on. Numero 4. Mä muistan, kun sain mun ekan kitaran jouluksi. Se oli tämmönen musta klassinen kitara, ja mulla on se yhä. Ja mä soitan sitä melkein joka päivä. Numero 5. Ilman tätä, näitten videoiden tekeminen olisi lähes mahdotonta. Mä puhun mun piirtopöydästä Wacom One 13. Ja mä tiesin silloin, että se oli ihan hiton kallis, niin mä en oikein kehdannut pyytää mitään muuta silloin. Mutta tää oli varmaan paras, mitä on ikinä saanut. Ja anteeksi, tää oli vaan vähän tämmönen lyhyenlainen, koska mä halusin saada tän valmiiksi ennen joulua, ja myös ajattelin, etten tee videoita tän loppuvuoden ajan, et voi viettää joululomaa perheen kanssa. Mut mä toivon, että teillä kaikilla on kiva joulu ja mahtava uusi vuosi. Ja jos sä katsot tätä joulun jälkeen, niin sano vaikka kommenteissa, että mitä oot saanut tai mikä on ollut paras lahja, mitä oot ikinä saanut. Mutta siis, kiitos kun katsoit, muista tykätä ja tilata, ja klikata kelloa, että missä on seuraavaa videoa. Eli nähdään ensi vuonna, vai pitäisikö sanoa pari viikon päästä? Hihi. No. Hei jätket. Pitkästä aikaa. Mites teillä? Se oli pelkkä vitsi! Turpa kiinni!